Väylä- ja valtasarjan viimeisessä osassa autosta on tullut kaikki valtias. Autot ovat täyttäneet maan, mutta onko autolla tulevaisuutta? Tukehtuuko läntinen vapaus auton ylivaltaan? Väylä ja valta heti Metsoloiden jälkeen kakkosella keskiviikkona. Täällä kakkosella on alkamassa kuukauden Western, joka tällä kertaa on yksi lännen elokuvan kuuluisimpia teoksia nimeltä Etäisten laaksojen mies. Tämän George Stevensin vuonna 1953 ohjaaman klassikon päähenkilö on entinen asesankari Shane. Hän haluaa ripustaa aseensa naulaan ja elää rauhallista elämää, mutta rajaseudun laittomat olot vaikeuttavat tämän yksinäisen ja menneisyyttänsä pakoilevan miehen elämää. Elokuvan pääosissa nähdään muun muassa Alan Ladd ja Jack Palance. Oikein viihtyisää elokuvailtaa.